No moro. Mulla olisi tästä tämmöinen video, että minkä takia oskilloskooppi sitten ei sovellu näitten verkkojännitteiden tai asennuksien mittaamisen niin kuin ylipäänsä. No se homman nimihän oli semmonen, että tämä tässä, nyt tämä nimenomainen oskilloskooppi on näin, että tuollakin on täällä 5 volttia per ruutu on tuolla, olisi näin. Niin eihän tässä on, tässä on 20 volttia niin kuin ylös ja alas niin kuin näin. Et eihän se niin kuin riittäisi mikään asteikot semmoiseen. Ja idea on se, että joku tämmöinen elektroniikkamittaus, joku tämmöinen juttu, niin ei, ne toimii aina kaikki jollakin 1,5 volttia tai 9 volttia tai joku tämmöinen 12 volttia. Niin siinä olisi semmoinenkin juttu, että jos olisi kosketeltavissa joku jännite, vaikka 230, niin ei se ole. Sitten olisi sähköiskun vaara, välitön semmoinen. No, kyllähän tässä on näin, että on olemassa erilaisia tämmöisiä mittapäitä. On näin. Elikkä tossakin oli semmoinen homma, että tässäkin on Channel 1, mikä näin tuossa menee, okei. Niin siinä on tämmöinen juttu, että niin on olemassa tämmöinen mittapää, on tässä tämän näköinen tossa. Niin tässä on vähän niin kuin miinus täällä ja tässä on niin kuin plussa. Ja periaatteessa siinä on niin kuin tämmöinen juttu, että täältä tulee esille tämmöinen niin kuin, täältä tulee esille tämmöinen pieni koukku, minne voi tehdä sitten se itse mittauksen. Mutta ongelmaksi tästä tulee nimittäin semmoinen, että nyt kun tämä itse laite, tämä oskilloskooppi tässä, niin se on myöskin maadotettu, on näin. Niin sitten tämä tässä menee myös maadotukseen, täällä toi näitten liittimien toi se toinen puoli, mikä se sitten on. No, että jos joku sitten laittaisi tässä tämän hauelle, joka tässä sitten on, laittaisi sen vaihejohtoon kiinni, niin ei ehdi laittamaan tätä minnekään nollaan, kun oikeusluku sitten on syntynyt jo. Eli silloin se mitattava kohde, mikä sitten siinä on, niin palaisi sitten siinä. Siinä tapauksessa palaa suultavasti sulake sekä vikaversosäkytkin laukeisi. Okei. Okay. Mulla on tässä tämmönen mittausjärjestelmä sitten vielä, niin ajattelin näin näyttää semmoisen kuitenkin tässä. Niin, eli tossa, tässä mittapäässä, mikä näin täällä on, lukee tommonen homma kuin 1 ja 10. Niin laittamalla sen tuohon ykköseen, niin se näyttää niinku sen oikean arvon, pistää tuohon 10 sen, niin sitten se periaatteessa jakaa 10 kaikki ne arvot, kun se sitten on, se jännitearvo, mitä ne sitten on. No mä nyt pistän sitten näin, että tämä periaatteessa tämä tässä, tämä hauenleuka, ei tarvitse olla missään kiinni, noin, koska se periaatteessa saa sen niin kuin miinuksen tai maan sitten sitä kautta jo. Siis tämä laitteen tuolta, siis se maadotusliittimestä, pistulvasta. Niin pistän sitten tämän tästä, tämä juttu, tästä lähtee näin. Mä pistän sen kiinni vaiheeseen täällä. Mitä meillä näyttää toi meidän mittari? Skoopin näyttö näyttää täältä. Okei. Niin tässä nähdään semmonen juttu, että juuri tämä, se oli 10-kertainen lukema tässä, mitä sitten on. Niin mä näen täältä, että lähtee tosta 50 hertsiä. Täällä menee 50, 15, 20. Jonnekin tänne se menee ja menee alaspäin näin. Niin, tämähän olisi näin. Tämä näyttäisi sen huippuarvon. Siis jos sä mittaat yleismittarilla verkkojännitettä, niin silloin se näyttää sen tehollisarvon 230. Mutta opiskelemalla vaihtosähkötekniikkaa jonkun verran, aika äkkiä tulee se juttu, että se ei ole oikeasti se, vaan se menee vähäksi aikaa sinne ylöspäin. Ja se menisi näin, 50, 15, 20, 25, 30, näin. Se menee semmoiseen, se menisi tässä semmoiseen kuin 32,5 volttiin, tämä
siis kuvan mukaan. Oikeasti se menee 325 volttia, mikä se sitten siellä on. Olis näin. Et ei, niinku, ei tällä ei saa kyllä selville yhtään mitään, siis koopilla ei saa selville yhtään mitään näitä niinku verkkojännitteen asioita. Se on ainoastaan piippari, eli jännitteen kuvaistin ja yleismittari. Ja otanpa sitten tästä nyt tämän mittausjärjestelmän pois täällä ja sitten niin tällä skoopilla pystyy siis mittailemaan näin, eli maltillisia jännitteitä 0 vaikka 20 volttiin, mutta tässäkin oli se juttu ja niin poispäin. Moro! Tätä videota kuvatessani nimittäin kävi just se, mitä mä siinä videon alussa sanoin, että jos laitto sitten sen niin kuin väärinpäin sen mittausjärjestelyn tässä, toi oli se niin kuin miinus, tai siis niin, maalitus, näin toi laitoinpa sitten tämän tohon vaiheeseen, siinä tuli oikkari tästä mun pikku perästäs, mikä tämän videot tee, tai kämppä, mikä tässä on, pimeäksi meni, no joo. Tässä on myöskin semmoinen homma, että joskus näitä mittauksia kun tekee, niin tulee tämmösiä jonkinnäköisiä niin kuin mittausongelmia, oikosulkuja. Joku ihminen kun menee tuollaista sähkösuushommiin, siellä menette asentajana joskus. Vain silloin tällöin tulee vastaan se, että tulee oikkari, näkee sen pikku kipinän kun siitä tulee. Mutta tässäkin on sun näin, että se oli vähän niin kuin semmonen niin kuin tuuri homma, että nyt sitten tämä mä laitoin vaan sitten tuolla tuohon vaiheen, tuohon nollan. Tein sen mittauksesta sitä kautta siellä. Ja tämäkin tässä on sarjaa semmoinen, niin kuin mitä ei saa missään nimessä koittaa itse siellä tehdä. Tämä oli vaan tämmöinen demonstraatio siitä, että oskilloskooppi ei sovellu näiden verkkojen mittaamiseen. Tuossa näkee nimittäin semmoisia jäljiä, että tossakin näin toi kohta, niin tuolla vähän tuossa vähän kipinä vähän iski tuossa ja tuli saman tien oikkari. Vähän sulas toi muovi. Moro!